Mä halusin tehdä videon meditaatiosta, mutta nyt kun mä tässä puhun, niin mä en ollenkaan tiedä, miten mun pitäisi aloittaa. Mä en tiedä, miten mun kuuluisi lähestyä tätä aihetta, koska tää on jotain niin älyttömän henkilökohtaista. Musta tuntuu vähän, kun sanoja ei olisi tarpeeksi kuvailemaan tätä. Ihan kuin sanoja olisi liian vähän, ihan kuin mua pyydettäisiin kuvailemaan vaikka värejä sanoilla. Meditaatio pitäisi voida kokea itse, että sen ymmärtää täydellisesti, että mitä se on. Mutta mä silti yritän jotenkin, koska mä kuitenkin haluan puhua tästä. Okei. Mulla on sellainen kokemus, että kun ihminen on lapsi, se elää joka päivä hetkessä. Se nauttii sen elämästä suuresti. Se rakastaa ja suree suuresti. Ja kun se leikkii, muu maailma unohtuu. Lapset on lähtökohtaisesti erittäin tyytyväisiä ja onnellisia niiden elämään. Ne ei tarvi syytä siihen. Ne vaan on yksinkertaisesti olemassa ja onnellisia. Ja sitten kun lapset kasvaa nuoreksi, ne huomaa, että on olemassa ulkopuolista elämää. Ja ne ymmärtää, että kun tullaan aikuiseksi, ne ei voikaan leikkiä ikuisesti, vaan pitää käydä koulussa ja käydä töissä. Nuorena me aletaan luomaan tavoitteita. Me käydään koulussa, että voidaan valmistua ja me valmistutaan, jotta päästään töihin. Kun me päästään töihin, olisi kiva mennä naimisiin ja hankkia lapsia. Tämä on melkein tukahduttavan stereotyyppinen malli siitä, miten ihmisen elämä yleensä menee. Mutta se on malli, se on tuttu malli. Eikä kukaan voi kiistää sen olemassaoloa, koska sitä ollaan toistettu aina. Eikä siinä ole mitään pahaa. Se on vain yksinkertaisesti se, mihin me ollaan totuttu. Joskus aikanaan, kun ihmiset ei ollut kehittänyt tällaisia edistyneitä koulutus- ja työjärjestelmiä ja yhteiskuntaa, joiden rattaat pyörii erittäin nopealla tahdilla, elämä oli lähes pysähtynyttä. Elämässä ei tapahtunut juuri mitään. Elettiin vaan jo kaikessa rauhassa. Ja ihmiset oli siihen aikaan erittäin onnellisia. Sitä on tosi vaikea ymmärtää ihmisen, joka on todennäköisesti päätynyt siihen lopputulokseen sen elämässä, että onni pitää jotenkuten saavuttaa. Ja jos nykyihminen katsoisi meidän esi-isien arkea, me saatettaisiin ahistua ja ajatella, että niiden elämässä ei ollut mitään sisältöä, joten se oli varmaan ihan hirveätä ja ahistavaa aikaa. Kaikki oli varmaan ihan älyttömän masentuneita, koska eihän niillä ollut mitään tarkoitusta niiden elämässä. Meidän käsitys onnesta siis on, että se pitää jotenkuten saavuttaa. Yleensä se on vähän kuin palasia elämän eri osa-alueista. Monet ajattelee elämää vähän kuin palapelinä, jonka osat edustaa kutakin palasta. Yksi palanen on joku, jota rakastaa niin kuin läheiset ihmiset ja ystävät. Ja yksi palanen on tarpeeksi ruokaa ja vettä. Yksi palanen on tarkoitus elämään. Yleensä ihmisillä on joku työ tai vastaava, että ne kokee, että niiden olemassaolo ei ole yhtä tyhjän kanssa ja ne on jotenkuten merkityksellisiä yhteiskunnalle. Ja niin edelleen. Ja jos joku palanen puuttuu, on ihan ymmärrettävä, että ihminen ei ole onnellinen. Ei ole ihme, että masentaa, jos ei ole perhettä. Jos ihminen käsittelee elämää kuin palapeliä, sen onnellisuus perustuu oletettavasti siihen, että onko kaikki palaset saavutettu. Siten ihminen on jollain tavalla riippuvainen niistä, koska se tietää, että
ei olla onnellisia, jos elämästä puuttuu jotain. Jos palasia ei olisi ollenkaan, jos ihminen vaan olisi, ihan kuin meidän esi-isät, ilman että elämässä olisi lainkaan sisältöä. Sehän olisi varmaan ihan kamalaa se elämä. Me tavoitellaan jatkuvasti elämää. Me toivotaan elävämme jatkuvasti. Me luodaan jatkuvasti tavoitteita tulevaisuuteen, jolla me voidaan jotenkin kokea, että meidän elämä on elämisen arvosta. Ja koska varsinainen elämä on koko ajan toivomista, me ei koskaan oikeasti pysähdytä elämään. Me eletään jatkuvasti vähän epäaidosti, vaan meidän ruumis elää, mutta me eletään jatkuvasti jossain muualla. Me ei ikinä osata nauttia nykyhetkestä, paitsi silloin, kun se nykyhetki on ihan tavattoman kaunis tai ihana jopa nykyihmisen mittapuulla. Vertauksena voisi olla vaikka se, että me katsotaan auringon laskua ja yhtäkkiä me pysähytään hämmästelemään, miten kaunis se näky on. Ja tuossa hetkessä kaikki unohtuu. Se on niin kaunista, se tunnelma on niin käsin kosketelman tavan täydellinen, että me ei ajatella hetkeen mitään muuta kuin nykyhetkeä. Mutta sitten aurinko laskee. Meidän mielialakin laskee, koska me muistetaan taas elää jossain muualla. Me ikään kuin herätään todellisuuteen. Me saatetaan ajatella, että se maailma, mikä koostuu palasista, realiteeteista, velvollisuuksista, stressistä ja unettomista öistä, on todellisuus. Ja ilo täytyy jotenkin ansaita. Onnea ei voi olla ihan itsestään. Silloin kun me ollaan onnellisia, me mietitään, että miksi me ollaan onnellisia. Ja silloin kun me ollaan stressaantuneita, me ajatellaan, että ei ihme, että me ollaan stressaantuneita, koska me ollaan todettu, että elämä on aika stressaavaa. Jos me pysähdytään hetkeksi ajattelemaan meidän elämää realistisesti, me voitaisiin huomata, että se oikeastaan noudattaa hyvin samankaltaista pinnallista ja materialistista kaavaa. Me johdetaan päivittäin asioita, jotka tuottaa meille pinnallista mielihyvää, ja sitten kun me saadaan se, mitä me ollaan tavoiteltu, meillä on jo mielessä uusi asia, mitä tavoitella. Ihmiset toivoo, että niillä olisi kumppani, perhe. Ne toivoo ihania rakkaustarinoita kokeakseen sen mielihyvän, mitä rakkaus ja seksi tuo. Ihmiset juo sen vuoksi, että se tuottaa niille mielihyvää, pelaa pelejä, koska se tuottaa niille mielihyvää, ja omaa lukemattomia sosiaalisen median alustoja, joilla voidaan saada dopamiinia meidän aivoille. Nämä asiat, millä meidän elämä täytetään, ei ole pelkkää mielihyvän tavoittelua. Me ei välttämättä jahdata näitä asioita edes mielihyvän toivossa, vaan enemmänkin siinä toivossa, että kunhan me ei vaan oltaisi tekemättä mitään. Että kunhan meidän ei tarvitsisi kohdata sisintä. Että meidän ei tarvitsisi kestää todellisuutta paljaimmillaan. Sisin, eli se mitä me ollaan ja ajatellaan, on oikeasti olemassa. Suurin osa ihmisistä ei usko, että se on olemassa, tai pitää sitä vähäpätöisenä asiana. Suurin osa ihmisistä ajattelee, että on olemassa vain ulkopuolinen maailma. Ja ne tavallaan ajattelee, että ihmisen sisällä ei voi edes olla mitään mielenkiintoista. Miksi kukaan haluaisi olla tekemättä mitään? Jos mä oon tekemättä mitään, on vaan minä, tunteet ja ajatukset, ja se on ihan tajuttoman tylsää. Mitä ihmiset hakee sisältä? Monet pitää tästä syystä meditoivia ihmisiä jotenkin outoina, koska ne ei käsitä, mitä nämä ihmiset hakee, kun ne istuu hiljaisuudessa.
Meditaatio on tietoisuutta elämästä. Se vapauttaa meidät meidän jatkuvasta halusta löytää tarkoitus. Meditoiva ihminen ymmärtää lopulta, että elämällä ei ole tarkoitusta. Elämä itse on tarkoitus. Me ollaan olemassa tässä koko ajan. Miksi tavoitella mitään, kun tavoite on jo tässä? Ja me ei koskaan aiemmin olla huomattu meidän olevaisuutta, koska me ei olla ikinä pysähdytty kuuntelemaan. Me mieluummin täytetään meidän elämä tekemisellä ja merkityksettömällä materialla ja mielihyvällä, vaikka se ei tuo meille mitään muuta kuin ohimenevää onnea. Se harhauttaa meidät ajattelemaan jotain muuta kuin elämää itseään, vaikka me tässä jatkuvasti eletään. Ja suurin osa ihmisistä haluaa olla sokeena sille, mitä sisällä on. Eikö se ole ihme, jos me ollaan järjestetty meidän elämä silleen, ettei vaan kohattaisi, mitä siellä on? Ihmiset on luonut niiden sisälle kaaoksen, tunteiden ja ajatusten ja sanojen kaaoksen, mitä ne kuollakseen pelkää. Ja oikeasti tullakseen sinuiksi itsensä kanssa ihmisen olisi mentävä ton kaaoksen läpi. Mä en henkilökohtaisesti tiedä mitään asiaa, joka vaatii suurempaa rohkeutta kuin meditaatio. Meditaatio on syvällinen muutos ja ihmiset, jotka pelkää meditaatiota, pelkää oikeasti muutosta. Mutta meditaation ainoa tarkoitus on vaan rikastuttaa elämää, tehdä se täydemmäksi, paremmaksi ja ihanammaksi. Ei ihme, että ihmiset on niin älyttömän onnettomia nykyään, koska jos me ei tiedosteta elämää, niin ei sillä myöskään ole merkitystä, koska ihan timantit kauhku kiviä, jos niiden arvoa ei ymmärrä. Ja meditoivat ihmiset löytää elämän tarkoituksen, kun ne tiedostaa elämän ihmeellisyyden. Kun ihminen lakkaa tavoittelemasta merkitystä, se löytää sen ihan tästä. Se alkaa elää hetkessä, aidosti, ilman että se tulee pakotetusti. Jokainen elämän aspekti saa ihan uudenlaisen merkityksen, kun mukana on tietoisuutta. Meditaatio luo sellaista sisäistä vakautta ja tyyneyttä ja selkeyttä, mitä ei olla ikinä omattu. Tavallisista ja ennentylsistä siivousjutuista tulee ihmeellisiä kokemuksia. Meditaation avulla ihminen ikään kuin laskeutuu maailman tasalle. Se alkaa kuuntelemaan sen kieltä. Se alkaa yksinkertaisesti rakastamaan elämistä. Meditoivat ihmiset näkee maailman paljaimmillaan, koska ne pysähtyy kuuntelemaan sitä. Ja sitä meditaatio oikeastaan vaan vaatiikin. Se ei ole mikään tekniikka tai menetelmä, jonka voi oppia, ja se tekeekin siitä niin älyttömän vaikeaa, koska me ollaan totuttu tekemään kaikkea koko ajan. On ihan sietämätöntä kuvitella, miten me osattaisiin olla yrittämättä tai tekemättä mitään. Ja meditaation niksi onkin siinä, että kyse ei ole siitä, miten meditoida, vaan miten olla tekemättä tai yrittämättä yhtään mitään. Ja kun me lakataan suorittamasta ja tekemästä, me aletaan pikkuhiljaa kuuntelemaan. Ja se tapahtuu itsestään. Sitä ei tarvitse saavuttaa, se tapahtuu vaan pysähtymällä. Tietoisuus ei ole pelottavaa tai uhkaavaa. On melkein epätodellista, miten hyvältä se tuntuu. Meditoimalla ihminen oivaltaa lopulta, että elämä on ihanaa. Me ymmärretään, että meillä ei ole mitään velvollisuutta olla tehokkaita koneita. Meillä ei ole velvollisuutta tehdä yhtään mitään.
Meillä on tarkoitus vaan oleskella ja elellä ihan kuin lapset, jotka leikkii hiekkarannalla ilman, että ne tietää syytä, miksi ne leikkii. Me ollaan ihmeitä, me ollaan olemassa ilman, että me käsitetään miksi. Ja meditoivat ihmiset on usein onnellisia. Siksi monet ajattelee herkästi, että meditaatio on pakenemista elämästä. Ne ajattelee, että niin sanotusti valaistuneet ihmiset pakenee surua ja murhetta. Mutta oikeastaan musta tuntuu, että kaikki paitsi meditaatio on pakoa elämästä. Se on elämisestä nauttimista, riemuitsemista ja yltäkylläistä vapautta. Mikään ei voi pysäyttää sellaista ihmistä, joka meditoi. Yleensä tietoinen ihminen vaan ymmärtää, millä on merkitystä ja millä ei. Ja silloin siitä tulee yksinkertaisesti onnellinen. Se on vapaa. Se rakastaa. Vastaus onneen ei ole tekemisessä. Se ei ole kokoelma mielihyvän purskahduksia elämänne eri aspekteilta. Vastaus onneen ei ole tulevaisuudessa tai menneisyydessä tai saavutuksissa. Vastaus onneen on ihan tässä. Tässä nanosekunnissa. Tässä henkäyksessä. Tässä näin. Ja kun ihminen oppii huomaamaan sen, mitä tässä on, se oppii kuuntelemaan. Ja kun se oppii kuuntelemaan, se ymmärtää, kuinka meditoidaan. Ihmiset aluksi vierastaa tällaista onnea, joka ei liity ulkopuolisiin asioihin, mutta sitten kun ne sopeutuu siihen, koko aiempi elämä alkaa tuntumaan materialistiselta ja epäaidolta. Jos meditaation on joskus löytänyt, on tosi vaikea palata entiseen. Se tuntuu ihan uskomattoman tyhjältä ja latteelta sen täyteyden rinnalla, mitä me ollaan koettu. Tämä hetki on päätepysäkki, määränpää ja lopullinen tarkoitus. Tämä onni, mitä meditaatiosta löytyy, on kuin valo, joka loistaa sisällä kirkkaammin kuin aurinko. Kirkkaammin kuin mikään aiemmin koettu ja siksi se tuntuu niin epätodelliselta. Koska mistä tämä onni tulee, jos sen eteen ei tee mitään? Me ollaan totuttu ajattelemaan aina, että kärsimys on meidän todellinen luonto ja onni pitää jotenkin saavuttaa. Ja nyt meditaatio sanookin, että onni on todellinen luonto. Ja kärsimys kertoo siitä, että jotain on vielä elämässä. Ja tämä asetelma on meille hyvin tuntematon ja hyvin vieras, koska me ei olla ikinä koettu elämää tällaisella tavalla. Meditoiva ihminen ymmärtää tosi syvällisellä tavalla, että tämä onni on se, mitä me todellisuudessa ollaan. Tämä on meidän luonto. Tämä on yksinkertaisesti se, mitä me ollaan. Me ollaan kaikki yhteydessä toisiin. Me ollaan kaikki yhtä. Me ollaan aina oltu ja ollaan aina olemassa. Meditaatio on totuus, jota ollaan aina tiedostamatta etsitty. Eikä se vaadi mitään muuta kuin, että sitä pysähdyttäisiin kuuntelemaan.